Baptistiseurakunnan Facebook-sivuilta voi sitä katsoa. Mä luen tässä alkuun tulevat tilaisuudet, mitä muuta on sitten tulossa ensi viikolla. Eli keskiviikkona kello 19 on kiitoksen ja rukouksen ilta, lauantaina kello 10 aamurukous. Ja sitten ensi sunnuntaina kello 11 on ehtoollisjuhla. Ja siellä on Toivo Puljujärvi aloittelemassa ja Klaus Korhonen on vieraana meillä ja puhuu sitten siitä eteenpäin. Mutta jos aloitettaisiin vaikka yhteisellä laululla tämä tilaisuus. Ja odotahan. Yhteisellä laululla aloitettaisiin, niin olisi tämmöinen laulu kuin 629, Kultakaupunkiin mun sydämeni kaipaa. Meillä ei tainnut olla nyt pianistia ketään, mutta onko? Mut Sinillä on vauva siellä sylissä, että miten tässä nyt käy? Ota sinä vauva. No niin, löytyy lastenhoitaja, niin pääsee Sini pianon taakse. Niin. Laulu 629. Laulettiin, että mä kaipaan päästä luokse Jeesuksen ja tuolla rupesi pikkutyttö kaipaamaan äitin luokse. Meni tuonne pianon taakse, mutta hyvinhän tämä meni kuitenkin alusta loppuun asti. Mulla oli muutama ajatus tähän alkuun ennen kuin päästetään nuo meidän vieraat irti. Tämmöisestä
Raamatun paikasta aloittelen tänä päivänä, kun toinen aikakirja, luku 30 ja jakeesta 6 eteenpäin. Ja tämä tilanne on semmoinen tässä luvussa, että kuningas Hiskia järjestää pääsiäisjuhlaa ja kutsuu sitten kansaa viettämään pääsiäistä. Ja elikkä jakeesta 6 eteenpäin. Toinen aikakirja, luku 30, jae 6. Ja meillä voi olla eri käännöksiä Raamatusta, mutta ei se haittaa mitään, sisältö on sama. Ja tämä lähtee sillä tavalla, että juoksijat lähtivät kaikkialle Israelin ja Juudaan mukanaan kuninkaan ja johtomiesten kirjoittamat kirjeet ja kehoittivat kuninkaan käskyn mukaisesti. Israelilaiset, palatkaa Herran Abrahamin ja Iisakin ja Israelin Jumalan luo. Silloin hän palaa teidän luoksenne, teidän, jotka olette pelastuneet Assyrian kuninkaiden käsistä. Älkää olko kuin isänne ja veljenne, jotka ovat luopuneet Herrasta, isiensä Jumalasta. Hän on antanut heidät tuhon omiksi, niin kuin näette. Kovaa tekstiä. Ja kansaa oli kohannut nämä Jumalan tuomiot. Ja sitten jae 8. Älkää kovettako sydäntänne niin kuin isänne tekivät, vaan kääntykää Herran puolen ja lähtekää hänen temppelinsä, jonka hän on pyhittänyt ikiajoiksi. Palvelkaa Herraa Jumalanne, jotta hänen vihansa hehku kääntyisi teistä pois. Ja tämä on vanhaa testamenttia, mutta tämä sopii tällä hetkellä myös Suomen kansa ja suomalaisiin ja yksittäisiin ihmisiin. Se Jumalan vihahehku on tosi asia yhä edelleen. Vaikka Jeesus tuli tänne maailmaan, mutta tuomiot tulee kohtaamaan kerran tätä maailmaa. Mutta mitä tuo pääsiäisen vietto oikein oli? Silloin teurastettiin uhrilammas jokaisen perheen kesken syntien anteeksi saamisen takia. Ja noita uhreja piti juutalaisen lain mukaan suorittaa joka vuosi. Ja tämä oli nyt semmoinen, että koko kansa koolle ja ruvetaan viettämään tätä nyt uudelleen. Ja sitä suoritettiin, näitä uhreja uhrattiin joka vuosi. Kunnes Jeesus syntyi tänne maailmaan. Hebrealaiskirje luku 10 jae 4. Siinä lukee tällä tavalla. Sillä mahdotonta on, että härkän ja kauristen veri voi ottaa pois syntejä. Sen tähden hän maailmaan tullessaan sanoo, uhria ja antia sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhreihin ja syntiuhreihin sinä et mielistynyt, silloin minä sanoin, katso minä tulen. Kirjakäärän on minusta kirjoitettu, tekemään sinun tahtosi Jumala. Tuolla on tosiaan vanhassa testamentissa on ennustettu ja kerrottu Jeesuksesta, Jeesuksen tulemisesta tänne maan päälle. Ja Jeesus tuli tekemään Jumalan tahdon. Ja kun hän ensin sanoo, uhreja ja anteja, polttouhreja ja syntiuhreja, sinä et tahtonut, etkä niihin mielistynyt, vaikka niitä lain mukaan uhrataankin. Sitten hän sanoo, katso minä tulen tekemään sinun tahtosi. Hän poistaa ensimmäisen pystyttääkseen toisen. Ja tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt Jeesuksen Kristuksen ruumiin uhrilla, kerta kaikkiaan. Ja toinen käännös sanoo sitten, suomalainen käännös sanoo näin, että tämän tahdon mukaisesti meidät on pyhitetty ainutkertaisella uhrilla, kun Jeesus uhrasi oman ruumiinsa. Ja sitten mä hyppään tuonne jakeeseen 15. Todistaahan me sen meille myös pyhä henki, sillä sanottuaan, tämä on se liitto, jonka minä näiden päivien jälkeen teen heidän kanssaan, sanoo Herra. Minä panen lakiin heidän sydämiinsä ja kirjoitan ne heidän mieleensä. Ja heidän syntejänsä ja heidän laittomuuksiaan en minä enää muista.
Mutta missä nämä ovat anteeksi annetut, siinä ei enää uhria synnin edestä tarvita. Jeesus, Jumalan poika, otti ihmisen muodon, tuli tänne alas maailmaan ja otti kantaakseen sen rangaistuksen, joka synnistä on maksettava. Raamatussa lukee, että synnin palkka on kuolema. Kuten varmaan suuri osa muistaa, niin Raamatussa kerrotaan, miten Jumala antoi Moosekselle 10 käskyä, joiden mukaan ihmisen tulee elää. Ja nämä 10 käskyä kuuluvat seuraavasti. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Sinulla ei saa olla muita jumalia. Älä käytä väärin Herran sinun Jumalasi nimeä. Pyhitä lepopäivä. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Älä tapaa. Älä tee aviorikosta. Älä varasta. Älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi. Älä tavoittele lähimmäisesi omaisuutta. Älä tavoittele lähimmäisesi puolisoa, työntekijöitä, karjaa. Äläkä mitään, mitä hänelle kuuluu. Ja nämä 10 käskyhän on edelleen voimassa. Ja voi meitä, ei me taho pystyä näitä täyttämään. Näitäkään käskyjä. On semmoinen hengellinen yhtye kuin Miriam ja heillä on semmoinen kappale kuin 10 käskyä rikottavakseen. Siinä lauletaan, että 10 käskyä rikottavakseen, unohdettavakseen, kadotettavakseen, saiko ihminen? Jää semmoinen kysymys. Ja tosiasiahan on, että ihminen rikkoo edelleen näitä käskyjä vastaan. Heikkouttansa. Mutta on myös semmoista, että ollaan niin kovia jätkiä ja tyttöjä, että piitataan piut paut siitä, mitä Raamatussa lukee. Että ei se mua ei koske ja sun satukirja. Piittaamatta siitä, että kun kerran elämä on eletty, niin tulee hetki, jolloin jokaisen polvi notkistuu Jeesuksen edessä. Tulee hetki, jolloin ihminen tuomitaan tekojensa mukaan. Suomessa kun ihminen tuomitaan elinkautiseen vankeuteen, niin se istuu keskimäärin 14 vuotta. Kun on istunut sen 12 vuotta, niin voi anoa armahdusta. Siellä kun istuu siellä linnassa ja suorittaa sitä, niin on mahdollista rustata presidentille armahdusanomuksia. Mutta kun elämä on ohitse ja viimeinen tuomio on julistettu, niin silloin armahdusta ei voi enää anoa. Jos tämä elämä on mennyt niin kuin penkiin alle. Ystävä kallis, en tiedä miten sun elämä on mennyt. Miten sä arvostat tätä lahjaa, mutta sulle on annettu valtava lahja elämä. Meidän tulisi olla kiitollisia jokaisesta päivästä. Kun on huono päivä, niin ei aina oikein osaa kiitettää, kun on vaikeita hetkiä elämässä meillä jokaisella. Mutta sulle on tarjolla vielä jotakin paljon suurempaa. Jumalan lahja, armahdus kaikista synneistä, mitä elämäsi aikana oot koskaan tehnyt. Oot sitten varastanut, tehnyt huori, valehdellut tai syyttänyt toista asioista, joihin hän ei ole syyllinen. Jumala rakastaa sua ja haluaa antaa sulle kaiken anteeksi. Jossain vaiheessa elämää se alkaa omatunto soimaamaan sitä eletystä elämästä ja niistä rikkomuksista, joita on tehnyt. Ja silloin on ollut aika tuskasta olla ja vaikea saada edes unta. Joku ajattelee, että ei mun tarvi näistä asioista vielä välittää, kun mä oon nuori ihminen ja mulla on elämää edes. Että mä sitten, kun mä oon vanha, niin mä sitten mä voin rukoilla ja kääntyä Jumalan puoleen. Mutta minä haluan vielä tässä elää ja nauttia. Mutta me voidaan kaikki uskovaiset sanoa sulle, että kyllä uskovainen voi nauttia elämästä ja saa nauttia. Ja tämähän se vasta ihanaa onkin, kun ei enää paina tunnolla ne entiset elämän rötökset ja rikokset ja väärinteot. Vaan saa vapauden niistä, kun Jumala antaa anteeksi. Mutta hei.
Jos sä ajattelet tällä tavalla, että ei mun tarvi vielä, niin mietipä sitä, että meillä ei ole kenellekään luvattu sitä huomista. Me ei kukaan tiedä, herätäänkö me huomenna aamulla enää tähän maailmaan. Asioiden kuntoon panemista ei voi lykätä niin kuin määrättömästi eteenpäin. Se on melkoista uhkarohkeutta ajatella, että minä sitten vanhana. Jos sä oot tällä hetkellä sillä paikalla, missä olo on tuskainen, kun muistaa menneitä aikoja ja virheitä, niin kuule, silloin oot hyvällä paikalla. Sillä tänään armahtaa Herra, sanoo Raamattu. Tänään on pelastuksen päivä. Jumala kutsuu sua luokseen ja Raamattu sanoo, että Jumalan hyvyys vetää sua parannukseen. Raamattu on hyvin selkeä kirja. On vain kaita tie, joka elämään vie, ja lavea tie, joka vie kadotukseen. Ja Jeesus sanoo itse itsestään, minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan pääse isän luokse muuten kuin minun kauttani. Ei tarvi harhailla ovelta ovelle, kun Jeesus itse on tuo tie, portti ja kaikki se elämä. Ja ystävä, me pyydetään sua siellä, missä oot. Jos et oot vielä Herraa oma, niin rukoile syntejäsi anteeksi. Ja ota vastaan armolahjoista suuri, iankaikkinen elämä Jeesuksen luona taivaassa. Ota vastaan pelastus Jeesuksessa. Raamatussa lukee, että joka syntinsä hylkää ja tunnustaa, saa armoa. Ja vaikka tämä elämän tie on kaita, siitä sanotaan, että se on kapia tie, niin se ei ole mahdoton kulkija. Jesaja 35 ja 8, siellä lukee tällä tavalla. Ja siellä oleva valtatie, ja sen nimi on pyhä tie, sitä ei kulje saastainen. Se on heitä itseänsä varten. Ja joka sitä tietä kulkee, ei eksy, eivät hullutkaan. Vaikka olisit kuin poloinen, kun sä annat elämän Jeesukselle, sä voit luottaa siihen, että Jeesus ottaa sinut vastaan, antaa sulle synnit anteeksi ja haluaa vie sut perille taivaaseen asti. Sä voit vikuroida siinä matkalla ja teet virheitä varmasti, niin on tehnyt minäkin ja tuun tekemään niin kauan kuin mä elän ja potkin täällä maailmassa, mutta pikkukiveä ja menemään, niin virheitä tulee. Mutta kuule, Jeesus antaa ne anteeksi yhä uudelleen, sulle ja mulle. Kun tänä päivänä kun luet muuta uutisia ja katsot tuonne nettiin, niin meinaa tulla semmoinen rauhaton olo, kun ajattelee tulevaisuutta. Mä luulen, että sulla on sama tilanne. Mutta Jeesus haluaa tarjota sulle jotakin enemmän. Minun rauhani minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, sanoi Jeesus. Mutta kun ottaa Jeesuksen vastaan, niin sydämeen annetaan jotain ihmeellistä tuolta ylhäältä. Pyhä Hengen kosketus, oman tunnon rauha. Sä saat kokea semmoista varmuutta siitä, että vaikka ympärillä meri pauhaa ja aallot lyö korkeina, niin me ollaan kuitenkin voittajan puolella. Matkalla kohti voiton päivää. Sitä hetkiä, kun saadaan tämä elämän taistelujen jälkeen astella sisään helmiporteista taivaan valtakuntaa Jeesuksen luo. Ei vaan täällä ajassa niin kuin kokia sitä, että Jumala ompi linnamme ja Herra auttaa. Eilinen on mennyt, huomisesta emme tiedä, tänään auttaa Herra. Siihen sekin on valtava asia, mutta kerran kun tämä urakka on suoritettu loppuun, tämä juoksu on juostu loppuun, niin saa päästä sinne Jeesuksen tykö taivaan kotiin. Mitä sinä siis menetät, jos otat vastaan armon? Varmaan muutama ihmisen. Kaikkia ei tuo päätös miellytä. Mutta kumpaa haluat miellyttää, ihmistä vai Jumalaa? Ja onko ne ihmiset koskaan ollut sun oikeita ystäviä, jos ne kääntää sulle selän sen takia, että sinä haluat paremman elämän täällä ajassa jo ja iankaikkisen elämän toivon? Puhas omatunto on hyvä pääalunen. Ja sitä on vaikea saavuttaa millään muulla tavalla kuin sillä, että menee Jumala eteen poloville ja sanoo, että anna sinä mulle anteeksi. Mä oon rikkonut niin monta ihmistä vastaan ja tehnyt niin paljon väärin elämäni aikana. On mahdotonta pyytää kaikkia toisilta ihmisiltä anteeksi.
Voi olla, että ne on jo lähtenyt tästä ajasta ikuisuuteen, jota vastaan olet rikkonut. Kuka silloin voi niin kuin olla välimiehenä? Ei kukaan muu kuin Jeesus. Joo. Tämmönen aloitus tähän, mutta otetaan tuosta yhteinen laulu 423, päivä vain ja hetki kerrallansa. Ja tämän aikana voidaan kerätä yhteinen tuo kolehti tai uhrilahja Jumalan valtakunnan työ hyväksi. Ja anna vapaasta tahosta, älä pakosta. Jos ei ole massia mukana tai on huono tilanne, niin päästä haavi menee ohi, että ei siinä mitään. Ja netistä löytyy yhteystietoja, jos haluaa laittaa sitten myöhemmin. Mutta otetaan tämä yhteinen laulu ja jatketaan sitten eteenpäin. Mitä? Ja tosiaan Sinin videnoja sitten astuu lauteelle ja jatkaa sitten tämän laulun kolehtiin jälkeen. Rauhaa kaikille. Tosiaan se on melkein kotia olisi tullut. Siitä on nyt 10 vuotta aikaa, kun mä lähdin Ylivieskasta. Ja mä tosiaan 3,5 vuotta täällä kerkesin olla ja teidän kanssa. Huomaan, että tuttuja kasvoja on paljon ja semmoisia myöskin, mitä ainakaan yhtäkkiä en muista. Tai sitten voi olla, että on sen jälkeen tullut tänne. Ehkä näin. Mutta tosiaan tässä 10 vuoden aikana nyt on kaikenlaista tapahtunut. On perustettu perhe ja on saatu lapsia 3 kappaletta ja asutaan tosiaan Kaustisella tällä hetkellä. Ja mä oon töissä Tunkkarilla hammashoitajana. Opiskelin tradenomiksi, mutta sitten ala vaihtui ihan täysin heti seuraavana vuonna. Ja että
ei sitten kumminkaan ehkä tuntunut niin omalta se tota kaupallinen ala sillä lailla. Toki se nyt ei mikään haitallinen ole, vaikka se on pohjalla, mutta tuota niin. Hammashoitajan töitä tosiaan on tehnyt, toki nyt äitiyslomalla sitten ja lasten kanssa puuhailen. Joo, me tosiaan tultiin tänne ihan tällä lailla kutsuttuina. Arto laittoi mulle viestiä ja kysyi, että olisiko mitenkään mahdollista, että tulisitte tänne pitää kokousta. Ja mä olin aivan, että oho, että nyt on kyllä iso juttu, että lähdetään Ylivieska asti puhujamatkalle. Mutta en mä tiedä, mitä mun mies tuumasi silloin, kun mä hänelle sanoin, Marko siis, niin mitä tuumasi tästä asiasta silloin, mutta mulla itsellä oli vain semmoinen olo, että ilman muuta, että pitäähän tänne nyt tulla, että kun siitä on aikaa, kun täällä on käynyt ja muutenkin, niin, ja sitten tavallaan justin kun tämä on ollut mulle koti eräällä tavalla sen 3,5 vuotta myöskin, niin se on ihana tulla takaisin. Niin kiitos vain tosiaan kutsusta. On mukava olla täällä. Joo, itsellä on ollut sellaisia vaiheita, että kun lasten kanssa tosiaan oon ja eleilen, niin huomaa hyvinkin paljon semmoista riittämättömyyden tunnetta ja sitä, että ei jaksa kaikkea. Niin monesti on sitä Jumalallekin sanonut, että minkä ihmeen takia mulla on nämä 3 lasta, että kun mä en meinaa näidenkään kanssa selvitä. Mutta sitten tosiaan yksi tässä on semmoinenkin tausta, että mä olin tosi väsynyt yhdessä vaiheessa ja ajattelin, että ei tästä tule mitään, että mä oon ihan surkea tässä hommassa, että mulla on annettu tämmöinen tehtävä, tämä on vaativa tehtävä ja mä en selviä tästä, että helpompi olisi vaan mennä jossain ihan muualla ja tehdä jotain ihan muuta. Niin sitten meillä on naisten soluryhmä, tosin Ullavan puolella tämmöisiä nuoria, 30-50, mitä meidän ikähaarukka siellä on, niin siellä solussa sitten mä laitoin sinne rukouspyyntöä, että nyt tarvitaan apua, että lapsi ei nuku ja minä en nuku ja tässä ei kukaan jaksa enää mitään ja nuo 2 isompaa reuhkaa koko ajan, niin en tiedä miten tästä selviää, niin siellä tosiaan sitten lupasivat sitten muistaa ja itse asiassa se on jännä kun jakaa asioita. Niin kuin ihan, ja sillä lailla justi sen avoimesti sen, että mä en vaan niin kuin jaksa tätä ja mä en pysty tähän. Niin se on jännä, että sitä ajattelee itse, että vitsikö mä oon heikko, että munhan pitäisi jaksaa ja pystyä ja olla vaikka mitä. Mutta sitten huomaa sen, että ei ne muut sitten tuomittekaan siitä. Ei sen tarvi olla niin. Ei sitä tarvi jaksaa, eikä tarvi pystyä. Että meillä on jokaisella ne voimavarat, jotka Herra on meille antanut. Ja Herra on luvannut myöskin sen, että hän antaa jokaiselle päivälle sen verran voimaa, kun se päivälle tarvitaan. Ja täytyy sanoa, että tähän saakka Herra on meitä auttanut. Että siitä ei voi muuta kuin olla Herralle kiitollinen. Mä en nyt enää muista, mikä se Raamatun paikka täällä oli, mutta toisessa korinttalaiskirjassa jossakin kohdassa on se kohta sitten tosiaan, missä Paavali sanoo sen, että kun hänellä oli se lihassa se pistin, niin sitten mitä Herra hänelle vastasi, kun hän sitä rukoili, että pääsisi siitä niin kuin eroon, niin Jumala vastasi, että minun armoni riittää sinulle, että minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja tämä minun armoni riittää sinulle lause on mulla jääkaapin ovessa. Yksi näistä sisarista siinä meidän soluryhmässä antoi mulle sen, ja silloin kun mä sain sen paketista, niin mä itkin, koska se oli justiin sellainen, mitä mä tarvin. Nyt se on niin kuin joka päivä mulla jääkaapin ovessa, että mä muistan, mä katson sitä, että minun armoni riittää sinulle, että okei, tämäkin päivä Herra on mun kanssa, että kyllä mä pärjään tästä eteenkin päin. Joo, tällaisia terveisiä meiltä. Ja sitten jos täällä kuuluu lasten huutoa ja mäkastusta, niin ne on meidän lapsia. Onko laulu sitten seuraavaksi? Näyttää se vaan. Sini tätä soitti tuolla meillä kotona ja sanoi, että tätä laulettiin Ylivieskassa. Joo. Ilman muuta siinä heti. Joo. Että varmaan on tuttu sinne. Henki sydämessä, pakko sinä sielu vain.
Kiitoksia Sini. Otetaan sitten Marko lauteille. Minä yritän käytellä tuota tietokonetta sitten tässä ajan tuohon näytölle. Katsotaan miten onnistuu. Kiitoksia ja Jumalan rauhaa kaikille. Tosiaan Kaustiselta tultiin ja baptistiseurakunnasta, että se ei varmaan ketään haittaa, vaikka mennään yli seurakuntarajoja oikein rajusti. Tosiaan me ollaan Sinin kanssa molemmat helluntaiseurakuntataustaisia, että Jumalan johdatuksesta ollaan vastuuta kantamassa nyt sitten Kaustisella. Ja Artolle mä just kerroin tästä, että kun rupesin kirjoittamaan, tietysti viikon verran olen miettinyt, että mitä täällä sanoisin. Ja laitoin sitten vähän tietokoneelle, kirjoittelin siinä, että mitä ajatuksia. Ja sitten tietenkin sillä lailla, että no niin, kaikki saa deletoja pois. Mutta eilen sitten aamulla heräsi, oli pääkipeä, särkylääkkeitä söin siinä. Ja migreeniä vaan pukkasi ja ei muuta kuin oksentamaan. Ja makoilin sohvalla sitten, siinä oli 6 tuntia makoillut sohvalla ja, tai välillä vessanpytyllä ja sängyssä ja miten, missä milloinkin ja heikko olo ja Sini siellä lapset nukkui, niin Sini kävi kirjoittelemassa vähän sointuja näihin lauluihin sitten paperille ja tuli sitten siihen viereen ja istui pianon taate ja rupesi soittelemaan näitä lauluja. Ja mä rupesin itkemään vaan siinä. Että voiko se olla, että Sini on lukenut mun saarnan jo niin kuin tässä vaiheessa. Vaikka mä en ole edes kirjoittanut sitä. Siellä oli vain jotain ajatuksia. Ne oli niin just nappiin. Ja siitäkin sain rohkaisua sitten, että varmasti Pyhä Henki on teillä meidän kanssa läsnä. Ja tosiaan tää kutsukin, mikä tänne... Niin, tosiaan sitten vielä, kun siinä olin hetken aikaa itkenyt sohvalla ja meidän vanhimmalta pojalta pyysi, että tuokko isille paperia? Että en tuo, hae itse. Ja tahtoo olla vähän 4-vuotias tollanen, että ei oikein käskyt, ei oikein tehoa. Tää oli jotain porkkanaa varmaan, että... Mutta Sini toi sitten sieltä ja yhden paperin palan. Mulla oli naama ihan märkä ja valu kyyneleet kaulaa pitkin. Että ei tää riitä mihinkään. Ei tää riitä mihinkään, että tuon lisää. Niin, sitten mä nousin siitä sohvalta ylös, että nyt mä oon kyllä varmaan terve, että pääkipu katossa. Niin, että Sini oli lukenut mun saarnan tossa ennen ja mä ajattelin, kun Arto tässä puhui, niin että no niin, Artokin oli lukenut. Että mitä mä enää sanoisin, siinä oli kaikki mitä mä menisin sanoa. Ehkä jotain tulee. Ja tosiaan kun yöllä vielä tämän kirjoitteli sitten hajanaisia ajatuksia, niin saatte hetken aikaa aina odotella, kun mä mietin, että mitähän mä oon tässä kohtaa odottanut, vaikka nyt asioita paperilla onkin. Muuten kestäisi kyllä toistojen kautta monta tuntia, että me päästäis täältä pois, mutta rukoillaan aluksi. Pyytää siunausta tälle tilaisuudelle. Kiitos Herra Jeesus, että sä oot täällä meidän kanssa tänään ja niin kuin sä oot osoittanut jo, että sä oot 2 henkilöä jo lukenut mun ajatukset ja Herra sä oot johdattanut heitä. Puhu Herra meidän jokaisen kuulijan sydämellä niin täällä kuin tuolla Facebookissa ja YouTubessa, mistä näitä nyt sitten ikinä tulevaisuudessa kuunnellaan. Niin. Herra, kosketa jokaisen ihmisen sydäntä, joka tätä kuuntelee. Anna mulle oikeat sanat, niin mitä ne ajatukset ja mitä sä oot mulle antanut, niin auta niin, että mä saan ne tuotua esiin sinun tahtos mukaan. Amen. Siellä oli ensimmäinen raamatupaikka. Arto siellä jo etti, että mikä tää on. Roomalaiskirje 1:11. Että minkä takia me täällä ollaan. Ja, niin se on varmasti just tämä, että Paavali kirjoittaa roomalaiskirjassa, sillä minä ikävöitsen teitä nähdä, voidakseni antaa teille jonkun hengellisen lahjan, että te vahvistuisitte. Se on, että me yhdessä ollessamme virkistyisimme yhteisestä uskostamme teidän ja minun. Meillä ei
ei ole muuta syytä tänne tulla kuin se, että saadaan virkistyä yhteisestä uskosta. Alkuviikosta selasin, tai en selannut, vaan luin Raamattua. Mulla on tapana lukea sitä alusta loppuun ja sitten taas vaihtaa seuraava Raamattu ja taas aloittaa alusta. Että välillä vähän sitten jotain paikkaa enemmän. Ja olen huomannut sillä, että mulla oli hyvin monta vuotta oli sillä, että vaikka mä 6 piti mennä aamulla töihin vuorotöissä käyn, niin mulla oli kello herättämässä 4:30. Ja kaurapuurot kiehumaan ja Raamattu käteen, että sitä luetaan joka aamu. Nyt meillä on 12 tunnin työvuorot työpaikalla ja en ole niin orjallisesti lukenut niin sanotusti. Mutta muistan silloinkin kun näin tein ja sitten kun jäi päivä väliin ja heti niin kuin harmitti, että nyt miten nyt käy, että kun ei ole tankattu evästä. Mutta sitten sattuikin, että seuraavana päivänä niin se Raamatun paikka olikin ikään kuin säädetty kohdalleen, että täytyy jättää päivä välistä, että se oli seuraavana päivänä kohdalla. Niin, luin toinen tessalonikalaiskirje, 2:3. Tämä nyt on vastoin hyviä tapoja täysin irrotettu asiayhteydestä. Näinhän ei Raamattua lueta, mutta tämä paikka pomppasi vaan sieltä, että älkää antako kenenkään vietellä tai eksyttää itseään millään tavalla. Ja mä ajattelin, että tämä on hyvä Ylivieskassa sanoa heti, että älkää antako eksyttää, että kun tehän ette mua tunne. No, Jarkko on pikkupoikana nähnyt ja varmaan vanhentä huonompia aikoja nähnyt. Mutta koetelkaa kaikki, mitä puhun jo. Ja Raamatun sanalla, sillähän sitä koetellaan. Onko tämä Raamatun mukaista? Artolle annoi vapauden tuossa, että jos tulee mieleen, mitä mä tässä puhun, niin Raamatun paikkaa, niin saa laittaa tonne, mutta katsotaan, miten Arto otti kopin tästä. Joo. Jos ei tosiaan ole henkien erottamisen armolahjaa, niin sitten sitä koetellaan Jumalan sanalla. Ja mikäs Raamatun paikka se oli, mikä mun piti? Pitää katsoa, onko mulla täällä paperissa. Taitaa olla tuo jäänyt ylös laittamatta. Paljon tekstiä, pientä tekstiä, mutta siinä oli kyse. Joo. No se on just se, Arto auttasi. Hebrealais 5.12. Että jos ei henkien erottamisen armolahja ole, tai vaikka olisikin, on se mulla täällä ylänä. Se oli liian selkeästi tossa. Mä en muista mikä käännös tää nyt on, mutta luen 2 eri. Sillä te, joiden olisi aika olla jo opettajia, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan. Siis on 5.12-14. Että teille opetetaan Jumalan sanojen ensimmäisiä alkeita ja olette maitoa tarvitsevia, ette vahvaa ruokaa. Sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon vanhurskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Vahva ruoka taas on täysi-ikäisiä varten, niitä varten, joiden aistit ovat harjaantuneet erottamaan hyvän ja pahan. Ja Bibliassa sanotaan sama asia tällä tavalla. Sillä te, joiden piti alkaa opettajat olemaan, tarvitsette taas, että me teille ensimmäiset puustaavit Jumalan sanan opista opettaisimme, ja olette tulleet niiksi, jotka tarvitsevat rieskaa, ei vahvaa ruokaa. Sillä jolle vielä rieskaa pitää annettamaan, se on harjoittamaton vanhurskauden sanassa, sillä hän on lapsi, mutta täydellisten sopii vahva ruoka, joilla ovat tottumisen kautta harjoitetut mielet hyvää ja pahaa erottamaan. Mua huvitti niin tässä, kun mä ajattelin, ai maitoa on toisessa ja toisessa on rieskaa. Lähinnä mua huvitti se sen takia, että meidän tämä ennenkin mainittu tämä vanhempi poika, 4-vuotias, niin se tilaa rieskaleipää. Se aina menee leipähyllylle ja sanoo, että hän on rieskaleipää. Ja hän on lapsi. Että
isi kysyy yleensä, kun syö, että mitä eläintä me syödään. Jos ei se ole eläintä, niin yksi entinen työkaveri, tai on se nykyäänkin työkaveri vielä eri vuorossa vaan, niin se tapas aina niin sanoa, kun oli jotain syötävää, niin se sanoo sillä tavalla, hän on ruotsinkielinen sisäntä. Vähän epäili, että onko se edes ravintoa? Onko se niin ravinnoksi tarkoitettu? Joo. Mutta tosiaan, että koetellaan sanaa, mitä kuullaan. Ja mulle tuli mieleen tästäkin sitten toinen ajatus, tai oikeastaan sama ajatus, että on yleensä kaksi ojaa, mihin voidaan kaatua tai eksyä. Ja kuuntelin, kun Arto sanoi, että laki on meillä voimassa täällä. että miten se nyt on? En muista ihan tarkkaan, miten sanoit, mutta lakihan ei ole, meidän ei tarvitse lakia täyttää, vaan Jeesus on lain täyttänyt meidän puolesta. Siinähän on kaksi ojaa. Onko ne nyt sitten juuri laki ja toinen on ultra-armo. Sun ei tarvitse tehdä mitään, yhtään mitään, eikä voikaan tehdä mitään. Kalvinismissa taitaa olla tämä hyvinkin vahvasti, että turha sun on edes yrittääkö. Sekin on syntiä, jos edes koetat tehdä parannuksen. Ja taas toinen, että jos et sä pysty kaikkea täyttämään, niin ei sekään onnistu. Että nyt en riitä, kun en lakia täytä. Mutta armohan on siinä keskitiellä. Jumala armosta te olette pelastettuja. Ja minäkin. Tuli mieleen Ullavan helluntaiseurakunnassa. Muistan joitain kohtia, mitä on siellä. Siis nuorena poikana on ollut Ullavan helluntaiseurakunnassa. Olen käynyt siellä kasteella. Ja mulla on kännykässä valokuva uskoontulotodistuksesta ja kastetodistuksesta. Ja olen itse 2011 uudesti syntynyt, mutta mut on kastettu joskus pienenä poikana. Muistan, mä kerron kaksi asiaa, mitä mä muistan, kun kerran aloitin. Kasteesta mä muistan sen, mä en tiedä olikohan Jarkko paikalla, saattoi hyvinkin olla. Ja kun kastetaan, niin ihmisiähän täytyy suullansa tunnustaa, että uskoo Jeesukseen. Ja mä muistan vaan sen, että mä sanoin, en tiedä yletyinkö pöntön yli vielä silloin, jotenkin täältä matalalta, että mä uskon Jeesukseen ja mä haluan mennä kasteelle. Ja se riitti siihen, ne suostu kastamaan. Se jäi jotenkin mieleen. Ja mä uskon, että Pyhä Henkihän on annettu meille opettajaksi ja kasvattajaksi ja myös muistuttamaan kaikesta, mitä Jumala on, mitä Jeesus on, mikä Jeesus sanoo, että hän lähettää Pyhän Hengen. Hän muistuttaa kaikesta, mitä Jeesus opettaa. Mikä liittyy Raamattuun hyvin vahvasti, että Pyhän Hengen muistuttamanahan Uusi testamentti on kirjoitettu. Sehän on kirjoitettu paljon sen jälkeen, kun Jeesus lähti taivaaseen ja sitten evankeliumi rupesi leviämään. Ja sitten pojat vasta rupesivat pannaanpa jotain paperille. Mutta jos ajattelette itse, että monta vuotta myöhemmin rupeatte kirjoittamaan. Jos mun nyt pitäisi ruveta kirjoittamaan jotain mun elämästä, niin eihän mä niitä muistaisi. Tai ei sanakaan niin kuin osuisi kohille millään. Mutta joo. Mutta uskon, että Pyhä Henki on muistuttanut ja muistuttaa tänäkin päivänä niistä sanoista, mitä silloin sanoin. Ja nyt kun 24 vuotta myöhemmin, kun mä, siis ei 24 vuotta myöhemmin, joo itse asiassa kyllä, 24 vuotta myöhemmin, kun mulla oli niin semmoinen erikoinen tilanne vielä, että kun mulla on tää, mistä sanoin, tää paperi, mistä otin kuvan, siinä on päivämäärä, millä mut on liitetty Ullavan helluntaiseurakuntaan. No, sit mä lähdin maailmalle ja 18 vuotta kiersin muun muassa Ylivieskan kapakoita ja muita paikkoja.
niin kun mä sieltä palasin takaisin sitten seurakuntayhteyteen, niin tämä päivämäärä, kun mä hain siirtotodistuksen Kaustisen baptistiseurakuntaan, niin se oli Ullavassa kirjoitettu ja mä hain sen lapun ja kun mä menin kotiin, niin taas mä itkin. Se oli sama päivämäärä, millä mut oli liitetty Ullavan helluntaiseurakuntaan. Sama päivämäärä 24 vuotta myöhemmin siirrettiin seuraavaan seurakuntaan. Ja mä uskon, että se on Jumalan johatusta. Se ei ole mitään, se ei ole hyvää tuuria. Ei mitään säkää, vaan se on... Jumalalla on kello, jossa sekuntiviisari osuu oikeaan kohtaan, niin silloin tapahtuu sitä, mitä Jumala on suunnitellut. Ja meidän tehtävä on olla kuuliaisia, että niin voi tapahtua. Niin toinen se mistä lähti tämä sivuhaara, niin se toinen asia, minkä muistan sieltä seurakunnan pöntöstä kuuleeni omien sanojen lisäksi, niin Keskirahkosen Johannes, joka oli, en muista oliko hän silloin työntekijänä, mutta kumminkin hän oli puhevastuussa ja hänellä oli autosähkökorjaamo siinä vieressä. Ja hän kertoi sitten, että ne vertaisi siis tätä, jos puhutaan laista ja armosta, niin että kuinka tiukkoja meidän tulee olla. Tarviiko olla tiukka vai riittääkö vähän liberaalimpi linja, niin Johannes sanoi hyvin, että jos hänellä on kaksi pipoa ja hän lähtee ruuvaamaan autoa, niin kyllä hän valitsee sen tiukemman pipoon sen takia, että se ei tipu silmille. Että jos hänellä on löysä pipo päässä ja hän menee sinne, niin se on koko ajan silmillä ja pitää nostaa. Vähän niin kuin nämä mun silmälasit, että niitä happisi, pitää nostaa. Mutta jos lakki menee silmille, niin ei enää mitään. Kaksi ojaa, mihin voi eksyä, mutta on siinä kolmaskin vaihtoehto. Kolmas vaihtoehto on, niin kuin Johannes Kastaja saarnasi, että kääntykää ja tehkää parannus. Niin valitettavasti myös sekin vaihtoehto on, että me voidaan kääntyä toisenkin kerran. Kääntyä pois siltä tieltä ja lähteä takaisin päin ja katsoa, että tuolla entinen oli parempi. Niin kuin israelilaiset teki näin, kun Egyptistä lähti, niin monta kertaa. Kerta toisensa jälkeen, niin miksi toit meidät tänne, Mooses? Meidän olisi ollut parempi kuolla Egyptissä, tai kaikki olisi ollut paremmin Egyptissä. Siellä oli munakoisoja, vai mitä ne jossakin käännöksessä on vähän erilaisia, mitä kaikkia ne luettelee, mitä herkkuja siellä oli. Meillä on kuitenkin tällaisia luovuttamattomia totuuksia, minkä me voidaan joustaa. Tai mistä voidaan joustaa. Ja muutaman laitoin tuohon paperille vaan, että Jumala on luoja. Se on sellainen, se on totta. Ja Jeesus on pelastaja. Siitäkään me ei voida luistaa. Pyhä Henki on annettu meille puolustajaksi. Pyhä Henki on persoona. Hän vaikuttaa tänäänkin täällä minussa ja sinussa. Toivon mukaan. Raamattu on annettu, Jumalan sana on annettu Jumalan ilmoituksena meille. Ja myös sitten kirjoitin tänne, että seurakuntaruumis on perhe. Nämä on tällaisia, mistä meidän ei pitäisi luistaa. Jos me ruvetaan luistamaan siitä, että Jumala on luoja, niin mistä me silloin luistetaan? Ja tuli heti ensimmäisenä mieleen, Arto voi löytää sieltä Raamatun paikan. Koetapa setti. Ensimmäinen Mooseksen kirja, 1:1. Se on aika siinä alussa. No me muistetaan se. Olisi muistettu ilmaankin, mutta se on, kun se lukee tossa, niin se on vähän niin kuin varmempaa. Siinä lukee, että alussa loi Jumala taivaan ja maan. Jos me sanotaan, että Jumala ei ole luoja, että tämä onkin jotenkin muuten syntynyt tämä touhu, niin me luistetaan Jumalan sanasta. Me hylätään
Me hylätään tämä ilmoitus, jonka Jumala on meille antanut. Jos me hylätään se totuus, että Jeesus on pelastaja, sitten me etsitään jotain muuta pelastusta, taikka pystytetään sitä omaa vanhurskautta, jolla yritetään taivaaseen päästä. Jos yritetään. Jos edes yritetään. Raamattu ilmoittaa ihan selkeästi meille, että ei ole muuta tietä olemassa Jumalan luo kuin Jeesus. Jos me taas hylätään Pyhä Henki persoonana, opettajana ja puolustajana, niin ongelmat vaan kasaantuu. Jos Pyhä Henki ei asu sinussa, jos et sä usko Pyhä Henkeen persoonana ja siinä, niin sä et ole pelastettu. Koska Pyhä Henki on annettu meille sinetiksi. Tuomion päivää varten. Silloin Jumala katsoo, että onko tämä ihminen mun oma. Puhutaan uudesti syntymisestä tässä. Ja mulla tuli mieleen, jonkun verran olen kiinnostunut myös tieteestä. En ole mikään tiedemies, mutta luen alan julkaisuja ja ihan tieteellisesti on todistettu, nyt me voitaisiin ehkä YouTubesta löytää video, siis tämmöisellä mikroskoopilla, mikähän se nimi voisi olla, kuvattu video, missä elämä alkaa. On kaksi solua, jokainen nyt varmaan tietää täällä, että miten elämä alkaa. Mutta on munasolu ja on siittiösolu. Ja on saatu kuvattua moneen kertaan, mitä tapahtuu silloin, kun tämä solu hedelmöityy. Ja siinä tapahtuu sellainen asia, että kun siittiösolu pääsee munasolun sisään, niin siinä en muista mitä yksiköitä oli, mutta siis valo välähtää. Se on ihan siis niin kuin valo, mikä on aika kummallista, että niin, mä en osaa selittää, enkä tiedä, mistä se johtuu. Mutta valo välähtää ja tämä munasolun kuori, se kovettuu niin kovaksi, että sinne ei ole millään muilla soluilla mitään asiaa. Se on ainoastaan yksi, käsittääkseni vaan yksi siittiösolu, joka sinne voi mennä. Ja sama asia mulla tuli mieleen, että kun ihminen uudesti syntyy, niin ihminen on ikään kuin se munasolu. Ja Pyhä Henki on tämä siittiösolu, joka tulee ihmisen sisälle asumaan. Ja silloin valo välähtää. Ja mun mielestä se on tosi voimakas kuva siitä, mitä niinku... Jos ei sulla ole välähtänyt, niin sä et ole Jumala oma. Se on vaan niin. Jumalan lapseksi ei... Joku sanoo, että adoptoijaa. Siihen Jumala ei adoptoi. Ei kenenkään toisten lapsia. Jumalalla on vaan omia lapsia. Jumala hakee vaan omansa pois. Ei toisten lapsia. Meilläkin on yksi naapurin lapsi monesti meillä käymässä. Asuu ihan siinä, että juoksee puskan takaa. Ja viimeksi eilen hän tuli ja ilmoitti, että oli ruoka-aika. Että minäkin otan pelkkää makaronia. Ei mitään muuta. Että no ota, tässä on makaronia. Ja sitten hän halusi mehua ja sitä hän sai. Mutta hän on naapurin poika. Mulla on kaksi omaa poikaa ja yksi tyttö. Sen lisäksi meillä on vielä taivaassa 3 lasta. Meillä on muutaman kerran välähtänyt vielä sen jälkeen. Ja mä ajattelen niin, että elämä alkaa siitä, kun välähtää. Sen takia sitä elämää ei pidä keskeyttää. Ja vaikka me ei koskaan näitä meidän pienokaisia olla nähty, mutta mä uskon, että me nähdään heidät taivaassa. Siellä enkelit paapaa.
Ja varmasti uskon, että mitä nyt on sitten myöhemmin asiasta keskusteltu, kun on keskenmenoja tullut, niin ei ne niin harvinaisia ole. Toisilla on saattanut tulla 7 keskenmenoa ennen kuin on niin kuin saanut, voi olla paljon enempikin. Tämä nyt on mitä on kuullut. Mutta siinäkin on ihana jälleennäkemisen toivo, että voidaan meidän pienokaisia kerran taivaassa nähdä, kun vaan taistellaan kovasti, että me päästään sinne perille. Pidetään kiinni Jeesuksesta. Mä en nyt meinaa päästä ollenkaan aiheeseen tässä, että kello käy ja yritetäänpäs vähän skarpata. Joo. Apostolien teossa, onko mulla siellä se? On. No niin, hyvä. Apostolien teot 42-44, niin on aika hyvin asetettu tällaisia, mitä me tarvitaan, niitä juttuja, mistä meidän ei pidä päästää irti, niin äsken, mitä tuossa puhuin, Jumala luojana ja Jeesus pelastajana näin. Niin alkuseurakunta toimi tällä tavalla. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Tarvittiin apostolien opetusta, keskinäistä yhteyttä, sitä seurakuntayhteyttä, leivän murtamista eli ehtoollista yhteyttä ja yhteistä rukousta. Ne on ne, mistä seurakunnan ei pidä tinkiä. Jostain muusta kannattaa tinkiä, mutta ei näistä. Mä mietin sitä, että niin tämä hebrealaiskirjeen kohta vielä 5.12.14. Missä puhutaan, että sillä te, joiden olisi aika olla opettajia, olette taas sen tarpeesta teille opetetaan. Ajatelkaa nyt sitä alkuseurakunnan, niin kuin sanoin, että Uusi testamentti on kirjoitettu vasta hieman myöhemmin. Pojat siellä touhus ja tuohon aikaan ei ollut Uutta testamenttia. Oli vain vanha testamentti ja Jeesus oli noussut taivaaseen ja lähettänyt pyhän henkensä helluntaina. Niin ajatelkaa, miten arvokasta meille, jos meille ei olisi kirjoitettu tätä kirjoitettua sanaa, niin jos olisi perimätietona pitänyt tulla tänne asti. Hän ei ole varmaan leikkinyt sitä, onko se rikkinäinen puhelin vai mikä se leikki on, että ihmisiä jonoa ja sitten supatetaan korvaan, että mitä edellinen sanoi. Ja se ei ole kovin samanlainen se sanoma enää toisessa päässä, vaikka ei ole pitkäkään pätkä. Että Jumalan armosta me ollaan saatu Jumalan sana, johon me saadaan luottaa. Niin siinä oli vielä tuo Raamattu Jumalan ilmoituksena meille, että siihen meillä on, saadaan laittaa uskallus ja rohkeus, että me voidaan luottaa Jumalan sanaan. Se pitää paikkaansa. Ja itsekin on monta Raamatun paikkaa niin omassa elämässä saanut todeta ja sanoa, että aamen, piti paikkaansa tämäkin. Paavali ja muiden Raamatun kirjoittajien työ on äärimmäisen arvokasta meille tänä päivänä. Tuossa puhuttiin jo tuosta, että onko sulla välähtänyt. Mä kysyin, että ootko sä antanut elämässä Jeesukselle? Arto vei mun puheen. Puhun kaikki samat, mutta kertaus on opintojen äiti, niin otetaan uudestaan. Taisit kysyä, että ootko antanut elämässä Jeesukselle? En muista. Jatkokysymys, että onko siitä kauan? Moni miettii, että 30 vuotta, 40 50 vuotta. Mutta tämä oli kompa kysymys. Mulla oli yksi kaveri, jonka nimi oli Teemu, niin sama ikäisiä.
Hän on kannuksessa nyt seurakuntatöissä myös. Toivottavasti hänkin katsoo tämän. Niin. Teemulla oli tällainen, onko se sinitietä, onko se plakkia vai mitä kertyy suuhun, kun on se jo hammashoitaja, on plakkia se. Sen takia me pestään hampaita. Meillä tulee plakkia suuhun, ei haluta, että suussa olisi mitään ylimääräistä valkoista muuta kuin hampaa. Teemulla oli silloin sellainen, aika paljon tuli tätä plakkia ja minusta hän aina vähän pyyhki huulistakin pois sitä. Ja hänen sisko sitten, Sanna, iso sisko, niin ne oli ollut varmaan lähössä johonkin ja Sanna oli kysynyt, että Teemu, ootko sä pessu hampaita? Ja Teemu sieltä, että oho, kauan sitten. Mutta jokainen ymmärtää, että se on vähän niin kuin väärin. Mutta tästä niin kuin saa hyvän kopin siitä, että ootko antanut elämässä Jeesukselle. Ja sanoit, että oho, kauan sitten. Mutta mites tänään? Milloin viimeksi? Mä itse mietin tossa, että no ehkä kun tätä olin kirjoittanut, mä olin eilen vessassa ja mä siinä rukoilin vessassa, kun lähdin vielä jatkamaan kirjoitushommia, että Jeesus, että mä haluan niin kuin tehdä sun tahtosi, mä haluan antaa elämäni sulle niin kuin nytkin. Ja se nyt oli ehkä sellainen tietoinen, koska se oli niin kuin aiheenakin, ootko antanut elämässä Jeesuksen, milloin viimeksi. Ja semmoinenkin tarina, kun kauan naimisissa ollut aviopari ja vaimo rupesi ihmettelemään, että kun tuo mies ei ikään niin kuin sano hänelle, että hän rakastaa. Että miksei se sano ikinä? Ja sitten se vaimo kysyi mieheltä, että mikset sä ikinä sano mulle, että sä rakastat? Ja mies oli ilmeisesti pohjalainen, niin se sanoi, että no mä ilmoitan kyllä sitten, kun se asia muuttuu. Mutta kehottaisin kuitenkin niitä, joilla vaimo vielä on, että kannattaa kertoa se mahdollisimman usein. Naiset tykkää siitä ja kyllä se tuntuu itsestäkin hyvältä, kun rakkautta saa jakaa, niin se ei vähene. Se lisääntyy vaan. Mutta tämä elämän antaminen Jeesukselle, niin menikö se sun kohdalla kerralla maaliin, että sä annoit sen kerran ja se on sitten sillä selvä, että se on, en ole takaisin ottanut. Se on hyvä, jos se niin on, enkä nyt väitä, että jollain ei niin voisi olla. Mutta kyllä itsellä ainakin tuntuu, että silloin tällöin huomaa, että onko taas suitset omissa käsissä. Ja mä mietin, että miten mä tota kuvaisin. Mä kirjoitin tähän tällaiseen suitsista nimenomaan. Että se on vähän niin kuin elämä, niin kuin ajaisi hevoskärryssä suitset käsissä ja Jeesus tulee sun viereen istumaan. Ja sä luovutat, sanotaan nyt vaikka, että sulla on monta vaihtoehtoa, mihinkä sä voit mennä. Ja sä et oikein tiedä, että mitä tässä elämässä pitäisi tehdä. Niin sä annat ne suitset Jeesukselle, että ota Jeesus sanaa ja ohjaa sä mun elämää. Tai ohjaa sä tätä hevosta, että mä uskon, että se on parasta mulle. Sitten. Ja oikein kuivaat käsiä ja puristat penkistä kiinni, että nyt lähdetään, että Jeesus on suitsissa, että lähdetään kiitolaukkaan ja odotat, että Jeesus oikein vetää suitsilla. Mä en tiedä, onko hevosmiehiä tähän, mutta hevosen selkää. Sitten mennään ja nyt tapahtuu ja täältä tulee evankelista ja suuret lavat ja areenat odottaa ja kaikki uskoo ja kaikki tulee uskoon. Se on vaan näin. Ja silloin kun mä tulin uskoon, niin mulla oli vähän sellainen, nyt, mutta ei vaan oikein lähtenyt. Itse asiassa mä oon miettinyt asiaa, että miksi näin oli, ja se oli, muistatteko Paavali tuli uskoon,
Ei Paavalikaan lähtenyt heti suoraan julistustyöhön. Jeesuskin meni erämaahan. Ja itsekin ajattelen, että minutkin laitettiin erämaahan. Että vähän ne pahimmat menohalut ehkä karsiutu. Mutta mitä sitten, kun käykin tällainen, niin kuin Genesaretin järvellä pojille kävi, että Jeesus katsoikin sieltä veneen perästä, vai keulasta tai se on hyvän paikan, että mua väsyttää. Jeesus oli ihminen, Jeesustakin väsytti, mutta enää ei väsytä. Nyt Jeesus valvoo aina. Mutta silloin Jeesus meni nukkumaan, paino päänsä sinne ja mitäs jos Jeesus tekee näin siinä hevosen kyytissä? Sä katsot, että mitä meinaat, että hevonen lönkyttää hissun kissun. Mä en ole ikään hevoskärryssä tainnut edes olla, mutta kuvittelisin, että jos ei hevosta yhtään hätyytä, niin se varmaan kävelee ja kattelee maisemia. Siinä vaiheessa monesti tekee mieli ottaa ne suitset siitä ja katsoo vähän. Huomaakohan Jeesus, jos mä vähän vauhtia, että kun päästäis perillekin joskus. Eihän me päästäis taivaaseen, jos ei panna vähän vauhtia. No, tällä voi tapahtua. Että jos ei tapahdukaan niitä asioita, mitä itse ajatteli ja odotti, niin silloin voi tehdä mieli katsella vähän muita paikkoja, katsoa sinne ojan yli vasemmalle ja oikealle ja jopa sitten taatepäin. Ja jos on lähtenyt Jeesusta seuraamaan vääristä motiiveista tai ei ole laskenut kustannuksia, että mitä tämä nyt voisi maksaa, niin ne kiusaukset saattaa käydä ylitse pääsemättömäksi ja matka voi jää kesken, jos hinta tuntuu liian kovalta. Lupaus on aina helppo tehdä, mutta lupauksen täyttäminen on eri asia. Ja se hetki, milloin mitataan lupauksen antajan luotettavuutta ja uskollisuutta, niin se on se, kun se lupaus täytyy täyttää. Ainakin on monenlaista luvannut. Jumalallekin on luvannut. Mä en viiti, ainakaan kun nettiin menee, niin en viiti kaikkea kertoakaan. Mä en kerro mitään. mutta. Vaimolle ainakin on luvannut, että lupaan rakastaa myötä ja vastoinkäymisissä. Kyllä omakin elämä alkutaipaleella, niin kuin sanoin, tässä erämaa taipaleella, niin kyllä siinäkin koeteltiin. Se kesti vähän niin kuin vaan, että tiedätte, niin viisi vuotta mä olin niin kuin käytännössä yksin uskossa ja mä ajattelen, että mulla ei ollut mitään seurakuntayhteyttä, enkä mä kertonut kellekään muuta kuin silloiselle tyttöystävälle, että mä uskon. Ja se oli tavallaan, siitä olisi ollut helppo kääntyä. Että lähden vaikka nyt sitten sinne taatepäin. No se nyt olisi, varmaan se olisi ollut ainut vaihtoehto se taatepäin. Ei ne kaksi muuta vaihtoehtoa, ei ole houkuttelevia. Mutta kiitos Jumalalle, niin en kääntynyt. Nyt mä pääsen kohta asiaan. Arto katsoi, että silloin pitkästi Raamatun, eihän niitä enää ole.
Ei tajalla, onko yhtään? Onkas. Tässä menneellä, tai siis kuluvalla viikolla, meillä on telttakokoussarja Pietarsaaressa. Itse asiassa eilen oli viimeinen telttakokous. Tänään on tilaisuus siellä kirkossa sitten, ja nehän on kaikki katsottavissa sitten Pietarsaaren baptistiseurakunnan Facebook-sivuilta, jos eikö sitä Kaustisen sivuilta löydy, mutta meidänkin Facebook-sivuilta löytyy varmaan suurin osa. Pastori soitti sieltä, että nyt Hertteli Riikka tarvii pianoa, että haetko sä seurakunnalta pianoa, onko sä tulossa tänne? Mutta no en ollut tulossa, mutta kyllä mä nyt tuuaanko kerran. Ei vai oliko se, että me oltiin tulossa? Oli. Joo, me oltiinkin. Joo, meillä oli lapset hoidossa ja silloin sinä päivänä oli ajatus, että me mennään. Mä kävin hakemassa sitten seurakunnalta pianon kyytin ja Heikin kitaraa. Mä otin Heikin kitaran, kitarakoteelon kurkkasi, että siellä on kitara ja tarvikkeet kyytissä. Ja nostin sen kitaran pois ja katsoin, että tuossa on tuo toinen kitarakotelo tuossa alla. Ja en ollut juurikaan sinne kattelussa sinne kitarakoteloon. Mä kurkistin sitten, mitäs täältä löytyy. Ja siellä oli ihan kaunis kitara. Mä oon ollut tuossa seurakunnassa nyt kuinkahan kauan. Sanotaan nyt 7 vuotta vaikka, niin voi olla jotain muutakin. Niin en ole koskaan nähnyt, että kukaan olisi koskenut siihen kitaraan. Joskus joku on puhunut kitarasta, että mikä on rikki. Ja mä kurkistin sinne ja tällainen kitara sieltä löytyi. Siinä oli kieliä vähän poikki ja otin kitaran käteen ja koitin vähän, että no kyllähän tässä ääntä kuuluu. 12-kielinen kitara ja pyörittelin vähän aikaa käsissäni sitä ja laitoin takas sinne koteloon ja sitten katsoin, siinä oli siinä kahvassa, oli semmoinen osoitelappu. Siinä luki, että Iiro Huntus, puhelinnumero ja ei saa soittaa ilman lupaa. Heti, jaha, ei saa soittaa. No, kysytäänpä lupaa. Mä otin heti puhelimeen ja soitin. Ei vastausta. Ei ole käytössä numero. En ole koskaan Iiro Huntusta tavannut vielä. Ja mä mietin, että Leena Huntus on tuttu nimi. Mä soitan sille. Ei muuta kuin Fonecta-callerista numeroja. Soitin Leenalle ja sanoin, että esitteli itteni ja kerroi asian. Ja mä sanoin, että täällä on tämmönen kitara, missä lukee tällainen nimi. Ja hän sanoi, että joo, se on meidän poika. Hän on jättänyt sen sinne, että sillä saa soitella tuolla kadulla. Mä sanoin vaan, että no, mitenköhän tätä kitaraa on nyt ollut tässä jonkun aikaa. Ja muistaakseni tämä, no, minun aikana ei ole soitettu. Kitara on vähän rikki, kieliä irti vähän ja tuo satula, tämä osa tässä kitarasta niin on sellainen, missä on tapit tossa. Niin tää oli noussut pystyyn, antanut vähän periksi täältä ja käytännössä sillä lailla, että sehän on romu. Niin mä kysyin sitten tältä Leenalta, että miten tuon kitara, että jos mä koittaisin korjata sen. Mutta joo, hän ei ainakaan sitä tarvitse, että hän on sen verran iällä ja että joo ja Iiro ei tarvitse. Iirolla on niin monta kitaraa. Iiro ei varmaankaan tarvitse, että saat ottaa sen kitaran ja saat ottaa sen kitaran ja ota sen Jumalan kädestä. Ja että no, selvä. Mä pistin luukut kiinni ja vein kitaran kotiin. Ja Sinille sanoi, että mä sain kitaran. Mitä? Minkä kitaran? Mutta no tämmöisen sain. Että kerroin, miten tapahtui. Ja
No, että se on vähän rikki, että sitä pitää korjata. Sininkin heti kattoi. Joo, ilman muuta, että tilataan siihen uudet kielet. Ja tuota, niin eiköhän sitä jotain sille saa jo aikaiseksi. Erään seurakunnan työntekijä sanoi kerran, että pastorin pitää soittaa kitaraa. Tai sitten sillä pitää olla iso maha. Ja sitten se sanoi, että mä en osaa soittaa kitaraa. Mutta se oli hoikka kaveri, nuori ja vähän urheilullinen kaveri. Niin mä luulen, että se olisi ollut helpompi opetella soittamaan kitaraa, kun kasvattaa sitä mahaa. Ja ihan vaan sanottu, mäkään en ole vielä toivoa heittänyt, että en oppisi soittamaan. Että mä kyllä meinaan yrittää. Mutta kyllä mahakin meinaa ruveta kasvamaan. Että katsotaan, miten tässä käy. Mä lupasin tälle Leenalle, joka lupasi kitaran mulle, että mä yritän opetella soittamaan ja sit kun mä opin, niin sit mä soitan Jumalan kunniaksi. Mä oon miettinyt, että mä oon 42 vuotta, mutta nyt sitten ei oo kauankaan, kun vaimo sanoo, että sä oot 41. Jotenkin 30 vuoden jälkeen niin rupeaa itsellä ainakin on mennyt, että ei sillä ole niin väliä kuinka vanha on. Mutta mä en ole enää ihan nuori. Jos ajattelee, että kitaraa voisi ruveta soittamaan vaikka nyt 10-vuotiaana, niin se olisi ihan vielä ok. Mutta ehkä 40-vuotiaana vielä. Mä ainakin yritän. Mä lupaan yrittää. Tämä kitara, niin kuin sanoin, se oli aika kurjassa kunnossa. Se oli se satula irronnut, mitä näytinkin tuossa. Kieliä oli poikki ja yksi puuttu. Ja sitten kun mä purkasin sitä, mä otin kielet irti ja tutkin sitä, niin se oli vielä huonommassa kunnossa, mitä mä luulin. Tämä otelauta oli irronnut, tuo mistä painellaan kieliä. Viritysosat oli umpiruosteessa ja otelauta oli vähän niin kuin se olisi ollut homeessa. Se oli aika surullinen näky. Ja mä mietin, että luovutaanko kokonaan, että ei tää kannata. Ei millään kannata. Kauhea työ. Ei sen kitaran arvo ei ole mitään kumminkaan. Se on ihan jonkun satasen voi olla. Ehjänä. Mä katsoin sitä ja mä katsoin, että se kaikukoppa oli kumminkin ehjä ja kaula oli suorassa. Et sillä ehkä pystyy vielä soittaa, kun sen saa korjattua. Mä olisin varmaan luovuttanut, jos ei Leena olisi sanonut, että ota se Jumalan kädestä. Mä irrotin sitä, niin kuin mä sanoin, mä purkasin sen. Kaikki osat irti kitarasta, kielet pois ja viritysnupit irti ja laitoin ne likoamaan. Sitten mä rupesin irrottamaan sitä satulaa, mikä siinä oli pystyssä. Se täytyy saada irti, että me saadaan se suoraan uudestaan. Tai sitä voi tollaan jättää. Ja mä irrotin sitä satulaa autotallissa ja oli semmoinen peltilasta, millä maalia rapsutetaan. Ja mä sillä väänsin sitä lastaa, tai satulaa irti. Ja Sinin käveli siihen autotalliin ja katsoi, että ai, nyt tarvitaan kyllä soitinseppää. Ja mä, että mistä me semmonen saadaan? Missä semmosia? No nimi tuli heti. Ja että Siirilän Pentti, se tekee viuluja. Mä en tunne Siirilän Penttiä ollenkaan ja mä ajattelin, että no missä se asuu sitten? No Ullavassa. Että no, itsekin ollaan Ullavasta, niin että no ei ollut kaukaa. Soitin seppä. Sama homma, mä soitin heti Pentille ja sanoin, että mulla olisi kitara tällainen. Mä että joo, tuo tänne, että milloin sä
Milloin sä voit tuua? Tuo vaan, että katsotaan, että mitä sille saadaan aikaa. Hän että no, kävisikö huomenna? Mun veli oli soittanut, itse asiassa laittanut viestin samana aamuna, että samana päivänä. Että kerkeäkö huomenna vähän jeesaamaan rakennuksille, rivitalolle, että pitäisi maalämpöpumppu saada nostettua sisälle, että se painaa 250 kiloa, että tarvitsisi apua vähän. Ja mä vastasin silloin heti, kun se viesti tuli, että kyllä, voin tulla. Ja sitten sanoin tälle Pentille, että mä tuon huomenna, että mä oon tulossa siihen Ullavaan. No sit kun mä menin kitaran kyytiin seuraavana päivänä, ajelin menemään Ullavaan. Ja mä menin siihen veljen Raksalle ja mä katsoin sen kaverin osoitteen. Niin se oli 20 metriä siitä risteyksestä eteenpäin ja toisella puolen tietä. Siinä näkyy talo. Mä että no, jotenkin tuli semmonen, että onko tää johdatusta? Voisko tää olla johdatusta? Vai onko se vaan sitä hyvää tuuria? Jotenkin kokonaiskuvaa kun katsoo, niin ehkä se oli johdatusta. Mä ajattelin, että sitä, se tuli Pietarsaaressa, kun olin siinä telttakokouksessa, niin se siinä tuli mieleen, että tää kitara on vähän niin kuin moni ihminen. Se oli hylätty ja rikkinäinen. Se oli niin kuin sanoin tuossa, että se oli romu. Kukaan ei halua romuihin koskea. Ne kuuluu hävittää. Hyötykäyttöasemalle ja sinne ne menee prässiin ja kukaan ei tarvitse enää niitä miettiä. Rikkinäinen ja hylätty. Tuli mieleen heti tollanen laulu. Minä tulin sinua varten. Onko siinä tapas toinen säkeistä? Onko se? Missä lukee? Minä tulin sinua varten, jota ihmiset pettivät. Oliko se ekas? Tuossa. Mä menin silloin, kun tää 5 vuotta, mistä puhuin, oli käyty päätökseen ja silloinen tyttöystävä lähti eri osoitteeseen ja mulla oli tyhjä kämppä ja no ei nyt ihan tyhjä, mutta no mä aika lailla hävitin kaiken turhan. Ja nyt on se hetki, että niinku vähän nollata ja joo. Oliko se jotain lokakuu? No kumminkin joulu tuli sitten. Ja mä vuorotöissä kävin ja mä kävin aina seurakunnassa sitten omassa seurakunnassa. Kaustisella oli tilaisuudet kello 18. Ja Ullava helluntaiseurakunnassa oli kello 11. Niin vuorotyöläisenä niin mä kerkesin aina jompaan kumpaan kokoukseen. Ja mä kävin sitten. Joulu tuli ja mä menin Ullavaan kokoukseen ja siellä oli Sinin sisko sitten, joka on saanut Jumalalta hienon laulun lahjan ja tosi musikaalinen. Niin hän oli siellä ja palveli silloin musiikissa ja hän lauloi tätä laulua. Ja sen sanottiin noin, että minä tulin sinua varten, jota ihmiset pettävät. Minä tulin sinua varten, jonka toiset jo jättivät ja silloinkin mä itkin ja paljon. Se tuntui, että se oli, tai ei se tuntunut, vaan se oli. Se oli just mulle, mitä tämä laulu kertoo, niin Jeesus sanoi mulle, että minä tulin sinua varten. Tuo kitara puhuu sitten
tämä nyt oli lähinnä sillä lailla uskomattomien ihmisiä, mitä sanoin, että ihmiset on rikkinäisiä, hylättyjä ja romuja. Että ne on sellaisia, mihin uskovakkaan ei halua kajota. Mutta uskovatkin on kitaroita. Ajattelin, että päälle päin nämä kitaralaukut, ne on suurin piirtein samannäköisiä. Samannäköisiä kuin kaikki muutkin. Mutta sisältö saattaa olla ihan käyttökelvota, kun sä avaat sen kotelon. Mullakin oli kaksi kitaraa päällekkäin kotelossa. Se toinen lähti palvelemaan Pietarsaareen. Mut Jumala armosta se toinen lähti korjaajalle. Se olisi voinut jäädä vielä sinne. Ja mä mietin, että istuuko tänään täällä joku, joka tuntee olevansa käyttökelvoton? Tai onko kameran takana, ruudun takana? Miten jos sun laukku avataan ja katsotaan sisään, niin onko se soitin kunnossa? Voiko sen ottaa sieltä ja soittaa? Kitara on kaunis soitin, sitä voi ihailla, jos se on seinällä. Mutta se on täysin hyödytä siihen käyttää. En ole nähnyt, että yksikään kitara seinällä toisi kunniaa Jumalalle. Mulla jäi mielikuva tosta kitarasta. Juopas vähän vettä, jos tuli sääntäkin. Mielikuva kitarasta, että 2011 vuonna sitä olisi ehkä joku viimeksi soittanut. Ja se kitara ei ole sen jälkeen palvellut Herraa. Se on 13 vuotta. Aika kuluu huomaamatta meillä ihmisillä. Ja mä haluaisin kysyä, että milloin sinä olet viimeksi palvellut Herraa? Omalla paikalla. Ja tiedätkö paikkasi? Onko sulla seurakunnassa palvelutehtävää? Mulla meni itselläkin kauan omassa seurakunnassa. Sanotaan niinkö sen... No itse asiassa tuossa oli vuosiluku 2011, silloin mä uudestin sen. Ja nyt mä oon täällä. Mun mielestä mä nyt palvelen Herraa. Niin hyvin kuin osaan. Mutta mulla meni kauan. Ensinnäkin, että mä pääsin seurakuntayhteyteen ja siitä vielä vuosia, että mä sain tehdä yhtään mitään seurakunnassa. Jumalan huumorintaju on aivan verraton. Ensimmäinen palvelutehtävä, minkä mä sain, jos luulisin, että on tuttuja nämä
mikä nytkin on tulee, kun tulee Jeesuksen luo telttasarja, mikä on Kaustisella pyörinyt ja Kokkolassa ja Pietarsaaressa. Niin ensimmäinen palvelutehtävä mulle oli kerätä rahalahja siellä teltalla. Ja mä olin tosi tyytyväinen siihen. Ja minkä takia? Mäkin olen entinen varas. Mutta Jumalalta löytyy luottamusta. Nykyään ei, sanotaan, että harvemmin menee omat ja varastetut sekaisin. Mutta se on Jumalan työtä. Että tunnetko sinä olevasi tuo kitara, joka odottaa, että joku huomaa sinut ja kantaa sen mestarin luo korjattavaksi. Rikkinäistä ihmistä ei toiset ihmiset voi korjata, mutta Jumala voi. Pyhä Henki on verraton siinä asiassa. Pietarsaaren teltalla, niin kuin sanoin, niin mulle tuli tuo rikkinäinen kitara mieleen ja siinä katsoin ihmisiä. Telttakokouksiin joskus uskaltautuu narkkareita ja juoppoja ja kaikkia elämänsä ehtoopuolella olevia. Kaustisellekin tuli eräs mies teltalle. Ikä oli jotain 85. Hän sanoi, että hän ei ole koskaan käynyt hengellisessä tilaisuudessa. Tällä miehellä oli niin paha syöpä. Tämä oli saattohoidossa. Mitään ei tehdä enää. Mä en muista hänen nimeä, en tiedänkökään. Mutta mä tajan kysyä taivaassa. Koska tämä mies antoi elämänsä Jeesukselle. Niin arvokasta on meidän työ. Sen takia me laitetaan tää nettiin. Kyllä me halutaan, että ihmiset kuulee Jeesuksesta. Ei siihen oikein muita syitä ole. Kuka meistä näkee ihmisessä jotain, että siitä kannattaa ottaa kiinni? Vähän niin kuin tuo kitara. Ilman noita sanoja, että ota se Jumalan kädestä, niin se olisi mennyt romuksi. Se olisi varmaan mennyt romukoppaan. Sillä ei tehdä yhtään mitään. Ikinä. Se olisi hävitetty. Sitten kun sen aika olisi tullut. Tarvitsetko säkin ne Jumalan sanat, että
otassa Jumalan kädestä. Että sä otat jonkun ihmisen sun sydämelle rukoiltavaksi. Tai että sä lähetät jonkun tekstiviestin tai jotenkin teet mitä Pyhä Henki kehottaa. Jumalalle jokainen ihminen on ihan yhtä arvokas. Jeesus on kuollut sinunkin syntiesi ja rikkomustesi täällä. Kello on paljon, niin täytyy varmaan lopettaa kohta. Jos tämä sana ja sanoma tuntuu, että oli sinulle ja haluat sun soittimes uudet kielet tai haluat muuten remonttia. Jos sä haluat, sun puolesta rukoillaan, niin henkilökohtaisesti se varmaan käy täällä. On varmaan vanhemmistoveliä ja itsekin voin yrittää. Jos koet Jumalan kutsun, et vielä ole antanut elämääsi Jeesukselle, sulla ei vielä ole välähtänyt se valo, niin tee se nyt. Nyt olisi hyvä hetki. Tämän parempaa voi olla, ettei tule. En voi ainakaan luvata. Tai jos sulla ei ole pelastusvarmuutta, niin senkin asian voi hoitaa ristin juurella. Roomalaiskirje 10 ja 13 sanoo, jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Jeesus on meidän pelastaja ja auttaja tänäkin päivänä. Ja itse voin omasta kokemuksesta sanoa, että Pyhä Henki on aika verraton korjaamaan ihmisiä. Tuo laulu vielä, mitä minä tulen sinua varten. Siinä sanotaan, että minä olen sinua varten, joka toisista jälkeen jäit. Minä olen sinua varten, joka hylkäävät katseet näit. Ja taivas on sinua varten, joka lepoa ikävöit. Vein ryövärin kanssani kotiin. Miksi yhä epäröit? Sillä sinä olet minulle rakas, olen tähtesi kärsinyt. Sinä olet minulle rakas, ota minut vastaan nyt. Sillä sinä olet minulle rakas, minä kannoin tuomion. Sinä olet minulle rakas, ovi taivaan auki on. Rukoillaan vielä. Jos koet, että haluat rukoiltavaksi, niin tuu tänne nyt tai kokouksen jälkeen tai miten vain haluat, niin rukoillaan. Kiitos rakas Jeesus, että me on saatu sun kasvojen edessä viettää tämä päivähetki. Ja kiitos Herra siitä, että mä uskon, että sä oot puhunut jollekin tänään, ainakin minulle. Kiitos Herra, että me saadaan jättää kaikki huolemme ja vaivamme Jeesus sinun ristin juurelle. Elävä Jeesus, kiitos Pyhä Jumala, että me saadaan antautua sulle ja saadaan jatkaa tästä laulamalla, Jeesus, kunniaa sun nimellesi. Herra, kosketa niitä, jotka tahtoo elämänsä sulle antaa. Anna Herra tapahtua niin, että valo välähtää ja ihmiset uudesti syntyy. Anna pelastusvarmuus niille, joilla sitä ei ole. Ja jos se pelastusvarmuus puuttuu sen takia, että ei ole pelastunut, niin Jeesus pelasta sinä. Me ei voida ketään pelastaa täällä, eikä missään muuallakaan. Sä oot ainut pelastaja. Muuta nimeä ei ole taivaan alla annettu, jossa voisi pelastua. Aamen. Laulettais. Minä tulin sinua vaan. Tätä on laulettu.
Onko nuotteja? Ei ole nuotteja. Teillähän oli joku porukka, joka soittaa ilman nuotteja. Onnistuu. Jos onnistuu ilman nuotteja, niin soittakaa. Katopa sen mitä. Katoppa sanko tuossa piano. Jos ei löydy, niin sitten lauletaan hengellisestä laulukirjasta 321. On se täällä jo. Täällä on. Joo, on täällä. Se, minä tulin. Thank you.
Hän juoksee vaan koko ajan.
Se oli tuota ne...